yhtenä iltana tuossa se kun selaili YouTubea ja yksi video sai pikkusen innostumaan sellaista asiasta, että Metti haluaa nyt ostaa itselle linja-auto. Aloin selailemaan nettimotoa ja heti löytyi varten otettava ehokas. Samana päivänä vielä soitto myyjälle ja mehän sovittiin kaupat saman tien näkemättä. Siitä sitten tilasin meille heti VR-liput ja lauantai-iltana lähdettiin tyryskyttelemään kohti Tamperetta. Kohta mennään junaan ja siitä matka lähtee. Kyllä sinä pötköttelee yhden. Ja tästä vähän iltapalaa. Hyvää yötä. No, kyllä se tästä. Nyt vihdoin ja viimein ollaan Tampereella. Vähän kahvia kaasarin, niin tästä se päivä lähtee käyntiin. Meneekö rauhallista täällä? Ja aamulla tuli 6 aikaa. Kerta kaikki sen makiat maisemat täällä. Joo, lähetäpä sitten aamupalalle. Kyllä näkö. Ihan iri. Huomenta. Huomenta. Lähdetään lantikalla painamaan, kun linkkari hakuu. Se on varmaan tuon risteys. Seuraava vasen. Nyt ollaan lähellä. Kes näistä töissä? Tuossa on linja-auto ollut tuossa. Ei oo enää. Ei oo enää. Mihinkä se on vienyt sen? Täältähän se meidän linjavaakeni löytyy. On kyllä komian näköinen kampe. Onpa kyllä makian näköinen ohjaa. No just joo. Onpa kyllä pitkä tämä linja-auto. Tämähän on ihan älyttömän siisti. Joo, meillähän oli siis ihan älytön lista. Kaikenlaista, mitä me olisi pitänyt tarkistaa. Ja arvakkaa, tarkistettiinko. Tämän näköistä. Siellä on vararengaskin. 2 vararengasta. No, on muuten ihan yllättävän iso säilytystila täällä. Täällä ei saa kauheita paniikkia pitää täällä vaihtamisessa. Joo, just niin. Ne ei mene nopeita päälle nää. Ja taas noi kaikki varoitusvalot näyttää niin. Ja tämmöstä sähkövikaa, mitä pitäisi vähän käydä ihmettelemässä läpi. Elikkä 1 menee päälle, kun nostaa. Niin, joo. Ja nuo. Niin, ja näyttöt. Siellä on vaihdenäyttö. Ja näkyy, joo. Joo. Just täällä on sitä nopeaa nykäyllä tuolla.
vitonen. Niin se tulee tuolta kakkonen. Ihan. Ei vitsi sitä löydy. Vitosella meni. Tuohon. Savumolle, joo. Kyllä se jaksaa vääntää kolmosellakin tuota. Jaksaa. Ei niinku mitään heikkoutta. Ehkä olisi pitänyt vielä tarkemmin tarkistaa kaikki asiat. Ja ehkä olisi pitänyt kuvatakin enemmän. Nimittäin oli semmoinen jännittävä, innostunut tilanne, niin vähän jäi ehkä vajaaksi tämä kuvaaminen. Mutta on meillä jotakin pientä pätkää vielä näytettävänä. Noin tämä kyllä äkkisentään näyttäisi, että niin öljyä vuotaisi tai mitään nestettä. Tuolla on pikkusen ehkä. Tuolla on vähän. Tuo on varmaan vaihelaatikko tuossa. Ihan aavistus tulee siitä. Onko se ihan läpimätä? Ei, mutta sehän on tommonen... Näyttää hyvältä. Niinkö se on tuota alumiini tai rosteri tuo pohja? Sehän ei periaatteessa voi ruostua ollenkaan. Varmaan rosteri. Joo. Uskalletaanko me ostaa? Musta se näyttää hyvältä. Hintaa nähdä. Taitaa tehdä kaupat. Tehdään kaupat. Saatiin kaupat tehtyä ja sittenhän meillä alkoi semmonen pienimuotoinen seikkailu Tampereelta Rovaniemelle. Reilu 700 kilometriä täysin tuntumattomalla vehkeellä. Voi sanoa, että oli hauska reissu. Ota vähän huono, kun tässä ei pelaa. Lämpömittari ei pelaa ollenkaan ja tuosta polttoainemittarista ei ole mitään varmuutta, miten se toimii pian. Käydään ensimmäisenä huoltoasemalla tankilla. Paljonkohan tuonne tankkiin menee tuo tavaraa? Kyllähän sinne menneepi. Ette tiedä mitä tuntuu, kun saa bussin parkkerata tämmöiseen rekkaparkkiin. Täällä muuten sattaa vettä ihan älyttömästi. Otetaanpa tästä iso kuppi kahvia, niin jaksaa ajella taas. Hieno sateenkaarimaisema tuolla. On kyllä mukava. Semmonen reilu 600 kilometriä ajeleskeltu Tampereita kohti Rovaniemiä ja käännyttiin just tähän Rovaniemen tielle. Tässä sitten rallatellaan kohti Rovaniemiä. Ollut kyllä puuduttavan pitkä matka. 80 on ollut keskivauhti suurin piirtein ja sitten kun on 700 kilsaa, niin kyllähän tässä on mennyt tunteja tähän ajeluun, mutta kyllähän täällä on mukava körrytellä tällä vehkeellä. Ai että kyllä minä nautin tästä. Jaha. Nyt ei kyllä tiedä itkeäkö nauraa. Ei oo vetoja yhtään tässä vehkeessä. Kaasu on ihan pohjassa ja ei mitään tapahdu. Tässäkö tämä oli tää meidän seikkailu? Ei nyt hyytyy ihan kokoon. Aivan loppuveto ihan kokoon. Kaasu ihan selään. Ei pakko lopettaa tää kuvaaminen vähäksi. Siihen sammuu. Pannaanpa hätävilikut tästä päälle tästä. Missä tuossa on hätävilikut? Se oli siinä sitten. Voi. Väsyttää muutenkin niin paljon, että vielä tämä tähän. Mitäs nyt tapahtuu? En tiedä, ei ollut sitä vetoja yhtään ja siihen se vaan hyytyy. Sammun niinku kerrasta.
vetoja ensin puuttuu. Joo, se hyytyi. Oli kaasupohjassa. Ja sitten se ei niin ottanut kierroksen, mutta se jaksoi liikkua kuitenkin. Joo. Varmaan 5 kilometriä ajoin tuossa. Sitten oli kerrasta poikki. Siihen loppu. Ja veikkaa, että petrol. Mennäkö tuossa polttaa ne loppu. Meinas. Heikki lähti hakemaan tai ostamaan joltakin huoltoasemalta kanistereja, kun ei meillä ole varaa kanisterejakaan mukana. Ja sitten hakee dieseliä siihen. Niin kokeile, jos siinä olisi kuitenkin se polttoaine loppu. Toivottavasti. No niin, siitä se dieselikuski tulee. Eikä sillä ollut isompi kuin 5 litraa kanisteri? Ei, kokonaista 10 litraa. Aivosapa tuo. Paljon se, jos se on 400 litraa, niin 80 tämmöistä purkillista, niin saadaan täyteen. Teemusta tuntuu, että tulee aika pitkä ilta tästä. Mennäänkö sitä sinne? Menee. Joo, nyt siellä on sitten se 10 litraa polttoainetta laitettiin. Heikki lähtee hakemaan seuraava kuorma. Nyt ei onneksi tarvitse lähteä hakemaan sieltä Lapin tuulesta asti. Niin, ja tuossa oli tuo kylmäasema lähempänä. Me jäähän tähän oottelemaan. Ei kehtaa jättää tätä rouvaa yksin tuo. Suuta vieläkö joutuu yksin tänne pimiä metsään. Tulee vaikka karhu vielä ja viepi. Kierros numero 2. Seuraava. Oli ne pitkä matka sinne kylmäasemalle. Ei, jos se on yllättävän lähellä. Kiinni ja... No nyt 3 haettu. Se on nyt niinku 30 litraa polttoainetta. Sitten nyt meidän pitäisi löytää ilmausruuvi tai pumppu. Jäytinnestettä on ollut niin paljon, että tuli vähän ylittää. Jaa, missähän se pumppu? Kaveri näytti, että tässä lähellä. Kyllä se on muuten tämä. Kokkepasta osa. Se on ihan löysä. Joo. Tulee sinne. Tulee. Kokeillaan starttaisiko se nyt? Yritäis. No ei oo tosi. Yes! Hörähti tullut. Tää lähti käyntiin. Tää lähti kuin kesällä. Joo, ajetaan takaisinpäin tuohon kylmäasemalle ja käydään tankkaamassa ja körrytellään kotiin. Nämä pistit. Törpät tuohon. Haisee melko laajakkaasti. Ja valot päälle. Ja sitten lähdetään tankille. Polttoainemittari näyttää edelleen samaa toisaalta, se on mukaan yli puoli tankkia. No kyllä pitää puolta tankkia kyllä ole. Ette usko kuinka hyvä mieli tuli, että tää vehe lähti käyntiin. Onpa kyllä mukava. Nyt on mukava lähteä äkkiä tuohon tankille ja körrytellään Rovaniemelle. Jaa, semmonen opetus, että älä ikinä luota polttoainemittariin. Taas se täällä tankkaamassa. Lähtiä se käyntiin. Kyllä, tää on ammattimiehet asialla. Niinpä. Niin probleema. Kotia enää muutama kilometriä. Nyt me ollaan meriin. Niin se mennään pitkän päälle, näkee vähän se. Vähän raapii peilit tuossa, mutta se haittaa. Tää raapii. Joo. Kiitos kun jaksoit katsella tämän minun ensimmäisen video. Tosiaan pussia on jo tehty aika pitkälle ja kuvattu, että tämä nautus on vähän jälkikäteen tehty. Tällä kanavallahan sitten olisi tarkoitus seurata tätä pussin rakentelua noiden muiden videoiden ohella. Mutta lupaan, että paljon tulee erilaista videoa ja sisältöä tälle kanavalle. Jos
tykkäsit tästä videosta, laita tykkäys, tilaa kanava. Kiitoksia, moikka!